Eli nyt jatketaan sarjaa, koulutussarjaa. Mulle jäi kesken, mä vahingosta lähin. Niin mä teen nyt, jatkan tätä. No niin. Syrätetään Pekka. Mennään näkö hissillä alas. Ja koska niin pitää lähteä kouluun. Koska muuten me myöhästytään. Meillä on ihan, kello on 8:52. Ja vartin yli. Meidän pitäisi olla vartin yli. Niin. Eli no niin. Meidän pitää herättää Pekka Vimpi. Noin, mennään. Kulta, herätys. Joo. Meidän pitää viedä linnea. Okei. Viedä, viedän. Joo. Mennään. Joo, mennään. Käy katsomassa siellä. Okei, varmaan. Mä luulen, että niitä ei tuon nettikaupassa välttämättä sitten näy. Siiru. Sori. Äiti. Nyt ilmassa koulu on kiva. No, hei, ei meidän pitänyt Pekka mennä vanhaan asuntoomme, vaan meidän piti mennä sinne kohdalliin ja muistakaan. Tietysti me on tuomana kouluun. Mitä tää? Mitä siitä? Minun koulussani on vähän outo, koska siellä rat herkku sai siinä on niinku keittiössä. Näin. Mitä se linna tulee? Näin. Siellä on pölypulkki. Okei. Heippa. Hei. Mä oon tässä. Tää on valvon. Joo. Meillä tiedän, meiltä puuttuu klapsi. Hänen pitäisi olla täällä. Kaveri vähän mukavin. Otetaan meidän täällä. Joo, hyvä. Tänään. Meillä on. Tänään meillä on. Koe. Meillä on matikkaan koe. Ei, mä oon oikeesti hyvä matikassa. Joo, mä oon hyvä taas englannista, koska mä olen syntynyt englannissa, niin minä tiedän englantia paljon. Tiedän sitä varmaan tuhkaan. Hei, onko mun puhelin? Se on mun. Pitäisi kysellä mun puhelin. Okei, mä vaan katsoin minkä mielestä. Joo, se tieto on Samsung. Mä tuun herrapeen. Näin. Meillä on. Joo, minä tuon teidän juoma. Sillä on jonon näköjään. Joo, mun jonon. Mä oon musta kanssa. Ei siinä. Linja. Siinä on se mutka. Sitten on
Sinä haluat tehdä nää mansikat. Joo, mä katson mansikat. Hieno. Ai et, molemmat pojat haluavat banaanimakuus. Joo. Noin. Pojat tässä. Mamma, olipa hyvää. Mam. Se on todellakin hyvä. Joo, hyvä lapset. Hieman. Mekinä roskiin. Kyllä. Joo. Nissut piti ottaa mukaan. Ai nyt. No meillä on nauksi nissut. Meidän pitää jotain. Se joudut, mitä nämä ovat? Niin. Otetaanpas. Joudut. Mitä äsken tapahtuu? En minä tiedä. Joudut. Tämäpä hieno paikka. No en ole kertoneet tästä mitään. Mutta joo. Mikäs paikka? En ymmärrä. Joo, no niin, nyt kiinni. Oi. Oi joo. Mitä ne olisi tänne erikoispäivänä? Ne kuvat. Joo, eli erikoispäivänä mennään bileettämään. No joo. Ai. No niin. Eli joo. Katsotaan, mitä me tehdään tätä. Menemme. Menemme. Onne. Meillä on matikko. Niin matikon koe. Me tehdään nyt tablettimilla. Tai jos on oma, niin me teette ne kumminkin. Opettaja menee tekemään omat työhommat. Voi mennä siitä. Mennä oikeastaan. Anna pelaa. Joo. Tämä on niin hyvä. Katso nyt mikä piletuspaikka. No niin, mutta nyt lähtee äkkiä. Kapsut kytyvät. He ovat jo tehneet voti. Voi ei. He onneksi. He eivät arvata tätä. Pitäis ottaa ton lämpöisen. Todella. Hui, minulla on hieno. Joo, tää pitää olla tähän.
Joo, seuraavassa tulee joku perhe. Tai tää jatkuu, mutta vap.